Ja oikein paljon tervetuloa taas Varikolle, toimitusjohtajien F1 Show, jossa minä, Veeti, yhdessä co-hostini Topi Topsonin kanssa kerron teille formuloista aina ennen ja jälkeen jokaisen kisaviikonlopun. Ja koska Topsoni on ollut vähän maailman matkaamassa, niin meidän ystävämme Turo on ollut mukana showssa mun kanssa nyt pari viikkoa. Eli ainakin toistaiseksi Turon viimeistä jaksoa. Ei sitä tiedä, jos sitä tarvitaan heti jo ensi viikolla uudestaan, mutta hei, mahtavaa, että Turo on tullut mukana. Ilo saada sut vielä mukaan lykkäämään arvosanoja Bahrainin GP:n viikonlopun jäljiltä. Topsoni kuitenkin ensiksi ääneen. Mitä löytyi reissulta? Reissultahan löytyy vaikka ja mitä. Oli kyllä siis niinku, vaikkei se nyt ollutkaan kuin viikon, niin oli kyllä siis kokemuksia. Voisin mä niinku, siis periaatteessa olisin mä sinne voinut niinku pidemmäksikin aikaa jäädä, mutta sitten taas, että kyllä tää on kotonakin ollut ihan nyt mukavaa, mitä tässä on päässyt totuttelemaan taas Suomeen, mutta että ei kyllä voi yhtään katua, että lähti. Mahtavaa, hei, reissut on aina kivoja. No sitten Turo, sä et ole ollut missään reissussa, sä oot ollut kotona, sä oot ollut minun kanssani ihan kotikaupungissa katsomassa formuloita. Turo, mitä fiiliksiä päällimmiltä puolin sulle jätti Bahrainin GP? Todella negatiivisia. Okei, elaborate further, please. Joo, mä en ole ihan tyytyväinen tuohon kilpailun lopputulokseen ja mä oon nyt saanut siitä oikein tämmöisen parin päivän masennuksen. Mä en ole vieläkään toipunut siitä, mutta no, ehkä me saadaan tunnelmaa vähän kevennettyä nyt näillä arvosanoilla, kun mä pääsen haukkumaan mun innohkin kuljettajia. Ei, mä ollaan innostua tosta sun asenteesta. Mä haluan sut tänne joka viikonloppu antamaan arvosanoja tästä eteenpäin. Alright, hei, tosiaan käydään läpi pikkusen mitä kisassa tapahtuu. Sen jälkeen tosiaan perinteisin metodein lykkäämme arvosanoja kaikille kuljettajille, mutta twisti on se, että meidän täytyy olla yhtä mieltä arvosanasta. Ja tällä kertaa meitä on täällä paikan päällä 3, joten tästä tulee mielenkiintoista, koska meidän täytyy lopulta olla yhtä mieltä. Kuitenkin mikäli emme millään suostu taipumaan toistemme mielipiteisiin, voimme myös käyttää veto-oikeuksia. Veto-oikeuksia tienaamme kauden mittaan, kun ennustamme joka kisa viikonloppuun jotain, ja niin tällekin viikonlopulle olemme lykänneet kaikki ennustuksia. Pankissahan Topsonilla ja Turolla on vielä molemmilla yksi veto-oikeus, meikäläinen viime viikonlopun jälkeen 0 sen suhteen. Mutta meidän jokaisen pankkiin sataa ainakin yksi, kun paalumies. Paaluveikkaus oli meiltä kaikilta Oscar Piastri, ja paalulla oli Oscar Piastri. Hei, annetaanko pienet uploadit itsellemme? Oli aika hyvin minun mielestä Annetaan. Koolattu kyllä. Mitä te olette ylipäätään Piastrin viikonlopusta mieltä? Nyt silleen nopeasti vaan. Erinomainen. Erinomainen? Sanotaan näin, että sytyttää. Sytyttää. Hei, tullaan vielä vähän tarkemmin, että kuinka kovasti se sytyttää. Kisavoittajaksi, ketä veikkasitte? Turo, aloita. Mä veikkasin voittajaksi Oscar Piastria. Kyllä. Vähän pyyhin tästä alalta. Tätä myöten Turon pankkiin jälleen yksi veto-oikeus. Topsoni, mikä sinun veikkauksesi oli? Mä oikeastaan muistan, mutta se oli toinen McLaren. Rehellinen vastaus on se, että mäkään en muista, mitä sä veikkasit. Niin mun täytyy varmaan se nopeasti luntata. Se oli Norris, mä muistan. Alright, Turo muistaa, koska hän on ylpeänä, että hän otti ainoana tästä pisteen. Niinkö? Käytännössä. Eli ainoastaan voittajan siis Turo osui oikeaan, Turolle veto-oikeus sieltä. Podium muuten ei ollut meillä sinne päinkään kenelläkään, joten sieltä ei lisäpisteitä. Sen sijaan meillä on joka kisaviikonloppuun aina myös oma villi ja vapaa veikkaus. Meikäläinen lähti tosi villillä linjalla ja veikkasin, että kaikki kärkitallien kuljettajat 8 kuskia olisivat pisteillä. No se oli niin lähellä, kun Antonelli viimeisenä jäi ulkopuolelle sijalle 11. Se ei ihan osunut. Turo, muistatko mitä sä veikkasit? Joo, muistan. Turo veikkasi Leclerkin podiumia ja se ei osunut. Ei ollut kaukana, mutta se ei myöskään osunut. Mutta mä en voi käsittää, miten Topsoni osui Tomasi. Topsoni veikkasi yhtä safety caria.
ja meillä oli yksi safety car, joka minun mielestä ei olisi pitänyt olla safety car. Hei, nyt mä haluan teidän kommentit tähän. Mitä? No joo, mä vähän mietin periaatteessa samaa siinä kilpailun aikana, mutta sitten kun mä aloin miettimään sitä enemmän, niin ehkä se on ihan looginen, että se kuitenkin oli full safety car, meinaa, jos siellä nyt marshalit radalle joutuu kävelemään, hakemaan jotain roskia pois sieltä, mitä sieltä nyt autosta on tippunut, niin se on vähän mahdoton, kun se pakka on kuitenkin niin levällä, että siinä menee käytännössä jokaisena hetkenä jonkinnäköinen auto, niin ei siihen oikein se VSC riitä, että se on melkein pakko sit ottaa se ihan oikea safety car, mutta kyllä mäkin siinä kisan aikana olin vähän, että miten toi nyt tohon tuli, mutta Okei, you might be up to something, koska kuitenkin se on myös semmoinen mutka, mitä tavallaan, jos oletetaan, että me kerättiin lähinnä sieltä kakkosmutkasta roskaa pois, niin se on kuitenkin semmoinen mutka, missä ei ihan niin helposti väistetä. Niin, oot ihan oikeesti, tuossa on ehkä pointtia, että se tarvittiin se rata oikeasti kyllä tyhjäksi. Mutta silti mielenkiintoinen tilanne ja se sekoitti monen kuskin pakan. Onko pojat teillä jotain, mitä te haluatte muuta tästä kisaviikonlopusta todeta vai siirrytäänkö jo kohti arvosanoja? Mulla ei ole mitään, mutta no ei todellakaan sitten ole mitään. Mä ajattelin, että sillä on jotakin. Ei sillä ole tyhmä. mä jätän kaikki noihin arvosanoihin, sit mä alan vasta tulittaa. Tulitusta on varmasti luvassa. Ei muuta kuin hei, me siirrytään suoraan arvosanoihin. Nyt on tulossa mielenkiintoisia arvosanoja, koska itsellä ainakin oli muutamien kuskien kohdalla hyvinkin paljon vaikeuksia, ja mulla on itse asiassa muutama täällä edelleen kautta merkinnällä, eli mä päätän sitten on the go, että mitä mä annan. Mutta aloitetaan edelleen pakan pohjalta. Pakan pohjalla ei kuitenkaan enää Alpine, vaan Kick Sauber. Aloitamme Gabriel Bortoletolla. Turo, Bortoletolle tarjoaisit minkälaista arvosanaa tästä viikonlopusta ja mitä sulla ylipäätään on sanottavaa Bortoleton viikonlopusta? Kyllä mä haluan kyllä sanoa ihan ensimmäisenä tuohon, että kun sä sanoit, että on kokonaisuudessa ton nimen Kick Sauber, niin mä antaisin sille tiimille 0 pistettä tosta, mutta no ei siitä sen enempää. Gabriel Bortoleto taas, no ei se ei lähde se homma siitä, niin mulla on taas tommonen oikein kiva kolmonen tolla, että tosi mitään sanomaton arvosana, että ei niinku, siellä se on taas pakan pohjalla, vaikka toivoisin kyllä henkilökohtaisesti parempaa. Topsoni? No ensinnäkin nyt on sanottava, että mulla on ollut tässä aika-ajan kohdalla taisi olla lentokoneessa, matkalaukku on muuten Amsterdamissa vielä varmaan. Ja, oikeesti? Joo, ja sitten, sitten eilen oli sen verran yllättävä tärkeä homma, niin mä pohjaan mun arvosanat tällä kertaa täysin extended highlightseihin ja sitten näihin resultteihin, että mua saa ihan haukkua ja on tällä kertaa niin kuin taipuvaisempi teidän mielipiteisiin, mutta mulla on vuoden flopilla, jonka nimesin, niin 2. Kakkonen, okei, aika rankka. Toisaalta Turo oli myös viime viikonloppuna kyllä mun mielestä yllättävän rankka, että Turo tuli kyllä showhun mukaan siten, ettei armoa yhtään anneta. Tänä viikonloppuna kuitenkin heltyi 3. ja mä tarjoaisin myös Bortoletolle 3. Nyt viimeistä, jos Australia oli jostain syystä vallonpilkahdus, varsinkin Hülkenbergin pistemäärän osalta, niin nyt mun mielestä nähdään viimeistään, että Sauber on kiistatta se gridin heikoin auto, ja sen takia mun täytyy ehkä pikkusen antaa armoa, varsinkin antaa armoa ruukielle. Viikonlopussa toki ei kehumista, mutta ei myöskään isoja ulosajoja. Musta 3 voisi olla aika on point, jos Turo ei nyt muuttanut tässä meidän puheiden aikana mielipidettä. Joo, en muuttanut. Kyllä mä edelleen on itsekin sitä mieltä, että toi 3 on se paras, koska no, mulla on ihan sama, mitä mulla oli viime viikonloppunakin, että mä annan ton 3 sen takia, koska mun silmissä siellä on vielä huonompiakin kuljettajia. Okei. Selvä. Topsoni, tyydytkö nostamaan 3 2? Missään nimessä mä haluan käyttää veto-oikeuden 2. Selvä, se käy oikein hyvin. Ei voi perua, ei voi perua. 3 käy täysin hyvin. Hyvä, mennään Bortoleton kohdalla 3. Hülkenberg, tiimikaveri.
listoituksilla kaiken näköisillä vähän ylempänä, mutta paljon hajanaisempi viikonloppu. Aika ajoissa Q2 läpi, mutta sen jälkeen ajan poisto ja lopulta sieltä 16 liikenteeseen. Kisassa vähän kaiken näköistä ohjelmaa. Maali lopulta ihan hyvällä sijoituksella, mutta sitten kävi niin sanotusti Hamiltonit. Pohja liian kulunut ja muuta kuin diskaus ja sitten ollaankin Portoletto alapuolella. Osa semmosia, mihin olisi voinut vaikuttaa itse, osa semmosia, mihin ei olisi voinut vaikuttaa itse. Tätäkin mä oon valmis kyllä laskemaan, varsinkin kun Hulkenbergille ehkä meillä on isompi odottama kuin Bortolettolle, mutta jos katsotaan sitä maaliin tulosijoitusta verrattuna Gabrieliin, niin mä tarjoaisin 4. Mitäs te? Anna mennä Turo ensin. Joo, no itse asiassa mulla on tästä naulan kantaa 4 myös, että toi on mun mielestä aika hyvä siihen nähdä, että teki se homma siinä, että aika ajoissa, että kisassa voitti tiimikaveri ja on siellä niin sanotulla oletetuilla sijoituksilla ja no sille diskaamiselle se nyt ei itse oikein voi mitään, niin mä en siitä lähtenyt sitten verottaan tapistesummaan, niin kyllä mä oon tuolla 4 kanssa. Joo, muuten olisi Sauberin kyydi huomioon ottaen, mä olisin ehkä voinut jopa tarjota 5, mutta kun se aika-ajovirhe oli kuitenkin oma. Mutta Topsoni, ootko tarjonnut 5, 3 vai meidän kanssa 4, vai kenties jotain muuta? Mä oon lähtenyt tämmöiselle linjalle, että tarjoan kanssa 4. Alright. Sitten me oltiin hyvinkin nopeasti Sauberista yhtä mieltä, ei sitten toki montaa mieltä kamalasti voi olla. Sauberin tilanne on tällä hetkellä tosi heikko ja en mä nyt oikein näkisi valoa tunnelin päästä tälle kaudelle, varsinkin kun muu gridi on aika vahva. Ja sekös me nähtiin tänä viikonloppuna. Alppinen, joka on pitänyt 0 listalla tähän asti ja mä vielä jopa pohdiskelin, että okei, tää voi jatkuu tää 0-linja vielä pitkään, niin ei. Gasly ajoi semmoisen suorituksen, että pistemäärässä noustiin tasoihin Sauberin kanssa. Ja tavallaan kisassa, mikä ei ollut Australian kaltainen kaoottinen show. Aloitetaan kuitenkin Jack Doohanista, jonka kuskipaikka on edelleen kysymysmerkki. Doohanilla oli erittäin positiivissävytteinen aika-ajo. Kisakin näytti ihan okolta, mutta sitten jossain kohti tuli totaalinen sulaminen, sijat vaan hävisi ja sit oltiinkin melkein sijoilla ynnä muut. Ihan positiivissävytteinen, mutta en mä nyt oikein tohon voi neutraalin positiivista lyödä, niin mä tarjoaisin Jack Doohanille 4. Joo. Aika, josta ei osaa sanoa, mutta mukavaa, jos oli positiivissävytteinen. Mulla taas tuli Instagramissa vastaan, että Kolapinton siirtyminen siihen tilalle olisi entistä lähempänä, että ei se sitten vissiin paljon se aikaa jo auttanut, mutta niin. Mulla on itsellä Doohanille 5. Okei. En tiedä, olinko mä sitten liian antelias, mutta kuunnellaan tuota Turoa tuossa alapuolella. Niin. No joo, mä oon itse antanut Doohanille 6, mutta no joo, kyllä mä nyt on valmis sitä puottaa. Mä ajattelin sen siltä kannalta, että ei se nyt ihan hirveä suoritus mun mielestä ollut. Siis kuitenkin onhan tuossa niinku väliä Gaslyin paljon 21 sekuntia. Ja siinä nyt on safety car myös ollut välissä, että on se aika iso. Mutta sitten taas mä perustelin sen sillä, että siellä on, no okei joo, RB:llä oli sitten niinku huonoa strategiaa, että siellä on Lawson takana, mutta siellä on myös Alonso, Strollia, ketkä on jäänyt ja no niin, ei sitä tiedä, sitä kisaisi ollut muutaman kierroksen pisempi, niin olisiko siltä Alonso painanut ohi, mutta mä annoin vähän painoarvoa sille, että se ei kuitenkaan ihan hännille ole puolannut, mitä jotkut vois olettaa. Mutta en nyt kuitenkaan pidä ihan siellä maailman korkeimmalla, että on ihan neuvoteltavissa tai arvosana, että voin kyllä puottaa sitä. No kun joo, kyllä mä lähtisin nyt vähän, mutta mä ehkä voin vähän pehmoilla, mä ehkä voin tulla vastaan. Tää oli kuitenkin semmonen viikonloppu, mitä Doohanilta haetaan, ja edelleen toi Alppinen vauhti on kyllä kysymysmerkki. Se, että Gasly pamauttaa yhden onnistuneen viikonlopun ja Doohankin ihan mukiin menevän, niin en mä nyt silti tiedä, voidaanko me puhua, että se olisi sijoitusta 9 parempi talli kuitenkaan. Niin
en mä tiedä, ehkä siltä kannalta, jos lähtee katsomaan, niin kyllä mä voisin tulla sinne 5 sit vastaan. Mitäs Turo siihen sanoo? Joo, siis kyllä mä oon ihan tyytyväinen tuohon 5, että toi on yksi noista, että no se ajoi siellä taas kisaa ja mä annan sille tuohon jonkun numero. En ole silleen ihan analysoinut kaikkea yksitellen niin sitä omasta performanssista, niin kyllä mä oon ihan tyytyväinen siihen 5, että se varmaan kertoo kaiken oleellisen. Hyvä. Sä tiedät, sitten, mikä fiilis mulla oli, kun mä annoin arvosanat kaikille kuskeille tällä viikonloppuna. Nimenomaan, me ollaan ihan eri lähtökannalta. Mäkin on täytyy munkin pikkusen tulla takaisin. Mä katoin sen kisan keskellä yötä, koska mä olin vaalien takia töissä 12:30 asti. Mä aloin 1 aikaa katsomaan sitä kilpailua, niin mä oon 3 jäljestä joskus ollut Dansen kanssa, niin voi olla, että mullakin on muutama detaili ehkä saattanut mennä ohitse. Detaili kuitenkaan, mikä ei mennyt ohitse, oli Gaslyn älytön viikonloppu. Hullu aika-ajosuoritus, ja se jatkui mun mielestä kisaan. Kun en mä tiedä, ehkä Alppinen suorituskyvyn huomioon ottaen mä haluaisin sanoa, että jatkui jopa täydellisen. Ja mä haluan pelata riskillä. Verstappen tuli ohi, mutta mä haluan tarjota 10 joka tapauksessa. Jatkakaa. Aika rohkea. Joo, mutta en mä Gaslyltä niinku se enempää ota pois. Tai muuta kuin 1 arvosanan verran otan pois, mutta siis Alppinelle ihan siis tajuttoman näköistä niinku kyytiä oli. Ja niin, mulla on täällä 9. Joo. Alright. Turo? Mulla on kanssa 9 Gaslyllä, mutta mä näen kyllä, mistä sä tuut ton 10 kanssa, että ei se nyt mun mielestä ihan kaukaa haettu ole, mutta mun mielestä nämä on tosi vaikea reittaa niin järkevästi ainakin mun mielestä, että jos tuolta nyt tulee joku yllättäjä, kuka on se niin sanottu best of the rest tossa, niin missä se raja menee 9 ja 10 välillä? Kun mä aloin ajattelemaan sitä sitten silleen, että olisinko mä antanut sitä tarinasta 10, jos olisi esimerkiksi jollain Verstappeni vielä vienyt siitä eestä, mutta niin, toi on aika vaikea. Et siis ihan loistava ajohan toi oli ja ihan huikea suoritus siihen näin, miltä toi Alppinen on näyttänyt tähän mennessä tällä kaudella, mutta mä en itse oikein päässyt nyt yli siitä, että onko se sitten 10 vai 9, mutta tällä hetkellä mä oon nyt tyytynyt 9. Verstappenin edellä pysyminen olisi ollut semmoinen 10, että mä oisin lyönyt veeton tässä kohti jo. Nyt mä ehkä vielä vähän säästelen, varsinkin kun mulla pankissa on enää se 1 taas. Mutta mun 10 se käänti se aika-ajo. Koska ei puhuta pelkästään onnistuneesta kisasta, vaan puhutaan siitä, että se onnistunut kisa rakentui. Siis se aika-ajossahan ei pystynyt enää olemaan parempi. Siinä ei ollut kyllä enää mitään enempää otettavissa. Niin ehkä mulle rakenti se, että aika-ajo oli niin onnistunut kuin voi olla. Alppinelle meillä tosiaan se odotus, että okei, no katsotaan, koska 0 pistettä pohjalla. Se, että sitä pistetiliä voisi edes sillä 1 pisteellä avata. Niin ei. Gasly näyttää heti, että ei sillä autolla nyt ihan niin merkitystä, onko se hyvä vai onko se huono. Niin mä nyt ehkä kovasti yrittäisin vetää teitä kuitenkin tänne 10, koska aika-ajo oli täydellinen. Kisassa ainut, mitä olisit voinut tehdä, niin pitää Verstappenin takana. Mutta sit Thompsoni varsinkin Red Bull-fanina, eikö se ole aika vaikeeta pitää Verstappen takana? Kyllähän se tulee ohite, eikä tuu melkein joka tilanteessa. No joo, mutta niin. No mulla nyt voi olla Red Bulla sit päässä tai Red Bullin lava tuolla pöydän alla, mutta niin, mä kuitenkin annoin 10 Verstappenille Susukassa, joka mun mielestä oli niin kuin jo selkeä 10. Sitten mä annoin semmoisen vähän ujon 10 Piastrille Kiinassa. Mä en tiedä, onko tää niin kuin samanvertainen suoritus kuin niistä kumpikaan, varsinkaan toi Maxin Suzuka. Mutta niin. Mutta tää on nyt hankala. Alright, kuunnellaan Turoa välissä.
Öö, joo, no okei, mä kyllä taistelin sun kanssa Suzukankin jälkeen sit Hadgerista. Mä olin väittämässä, että se ei ole 10, mutta musta vaan tuntuu jotenkin itseltäni oudolta heittää 10. Mulla on itsellä semmoinen olo, että tuntuu, että sen pitäisi oikeasti olla niinku täydellinen. Etteikö tämä nyt hyvä olisi ollut, mutta onko se sitten niin täydellinen? Okei. Ja ehkä, no joo, mä haluan sanoa sen vielä, että ehkä mä nyt en pilaa keltään mitään ihan järkyttävää shokki-yllätystä, mutta mä oon laittanut tänne keulin ja sanon, että mä oon laittanut Piastrille 10, niin mä en halua laittaa 20 samaan aikaan. Okei. Mä en sit kommentoi tuota 10 määrää yhtään enempää. Mä tyydyn kohtaloon. Mennään numerolla 9. Se käy ihan hyvin. Jos tosiaan Verstappen olisi pysynyt takana, niin sit mä olisin taistellut tässä vielä kovempaa. Mutta hei, mennään ysillä. Mä otan, että Gasly näyttää vielä tällä kaudella 10-arvoisen suorituksen jossain kohti. Alpine käsitelty. Siirrytään Racing Bullsiin. Turo, avaa kummalla haluat. Avataan Inhokilla. En mä, mutta okei, toi oli ihan liian äkäinen kommentti. Lawson. Mukava jätkä kyllä, mutta mä en pääse yli siitä, kuinka paska se on tuolla radalla. Mulla on 3. Eihän tosta nyt tule yhtään mitään tosta hommasta. Ei niinku näy semmoista nousujohteista kaaretta siinä, että oon pettynyt ja en oikein pysty antaa mistään mitään säälipisteitä, niin tyydyin 3. Toki sanotaan vielä se, että se strategia nyt ei ollut sen syy, mutta kyllä mun täytyy ehkä olla jopa nyt samoilla linjoilla. Lawsonista ei oikein mitään sanottavaa tänä viikonloppuna. Kisa jotenkin tuntuu aika kaoottiselta kaikin puolin. Joo, strategiajutut ynnä muut, mutta en mä tiedä. Ei mulla oikein kans ole niinku. Tässä oli paljon otettavaa, koska kuten nähtiin, Gasly oli tosi ylhäällä. Sitten tullaan tietysti hetken kuluttua siihen tässä listoissa, mutta niinku, että mitä Haasit pystyy tekemään, Racing Bullsin auto ei kuitenkaan ole huono. Niin kyllä tässä niinku olisi ollut molemmille, mutta Lawsonille varsinkin potentiaalia enempää. Niin kyllä mä kans tarjoaisin 3. Joo, no siis. No Lawsonilla on nyt selkeästi vaikeeta. Me tiedetään kuitenkin, että Racing Bulls nyt kuitenkin pystyy ihan pisteistäkin taistelemaan. Ja että, niin, en tiedä onko ne sitten paineet, mitä tuon koko häsellyksen myötä on tullut, mutta ei nyt olla ihan siellä, missä haluttaisiin olla. Mutta hei, meidän ei tarvitse tästä riidellä. Mulla on myös 3. Se oli kätevästi naputeltu, ei tarvitse siihen käyttää vetoköysiä ynnä muita, mitä olin äsken käyttämässä, kiutusmenetelmiä. Siirrytään Isaac Hadjariin. Hadjar rakas, mä haluaisin antaa sille edelleen hyviä pisteitä. Mä oon tykännyt sen otteista, musta se vaikuttaa tosi hyvältä. Mut nyt tästä viikonlopusta mulle ei ole kyllä paljon sanottavaa. Aika-ajoissa jäi ehkä jopa vähän pettymykseksi, mä odotin autolta, mä odotin mieheltä enemmän. Kisassa myös aloitus oli karmaiseva huono, toki oliko siinä muistaakseni myös jotain pientä tilannetta hänen edessään, että jäi vähän pussiin kuitenkin. Ei mistään myös hyvissä tilanteissa heti kisa alussa, ja sen jälkeen mun mielestä aika näkymätön. Mut ei Lawsonin kaltainen kaos, mä tarjoaisin 4. Mitäs pojat? Joo, mulla taas on ollut vaikeuksia, anteeksi tää kuulostaa nyt pahalta, mutta mulla on ollut vaikeuksia ottaa tätä koko kuskia tosissaan se Australian jälkeen, kun se veti lämmittelykierroksella sinne seinään. Mutta, no joo, itse asiassa sä veit vähän sanat mun suusta. Ei ollut ihan Lawsonin tasoinen töräyskään, mutta ei nyt ollut kauheasti sen parempikaan, niin mulla on täällä myös numero 4. Turo, jatkatko samalla linjalla vai yllätätkö 8? En yllätä. Mä pyörittelin tuossa 4 ja 5 ja sitten mä ajattelin, että mä lennosta päätän se sitten loppuun, niin kyllä mä lähden tuohon 4 mukaan. Että toi oli hyvä, että mainitsit tuosta startin, koska sitä mä en muistanut, kun mä mietin, että mitä se oli 12 sieltä 16 siellä heti siinä ennen edes ykkösmutkaa, että se oli kyllä ihan katastrofia.
on siinä nyt annettava vähän sitten palautetta ihan RBn tiimillekin sen strategian kanssa, että se oli molemmille autoille ihan tosi huono, että se ei yhtään auttanut noita kuskeja, mutta ei se vauhtikaan nyt niin päätä huimaa vaan ole, että kyllä mä sinne 4 lähden. Se on ihan hyvä. Joo, kyllä Racing Bullsilla on sitten taas niinku tallipuolella, strategiapuolella paljon työstettävää, koska mun mielestä tässä on menetetty tosi paljon pisteitä näissä ekoissa kisoissa. Kaikilla on ollut otettavissa paljon enemmän. Ja musta on niinku jotenkin ehkä absurdia, että ne on 3. viimeisiä. Ottaen huomioon, että mä oon pitänyt varsinkin Hadjarin suorituksia tosi hyvinä. Ja onhan ne ollutkin, ja potentiaalia on ollut vielä enemmän, mutta en mä tiedä. Potentiaalia kuitenkin oletetaan ainakin löytyvän myös Aston Martinilta, jonne esimerkiksi nyt Verstappenia kovasti huhutaan Red Bullin omien sekoiluiden myötä. Mutta onko se Aston Martin sit kovin vahva? Dobsoni Alonso-fanina, otappas Alonsosta ensin koppia. Mulla ei nyt oikein ole sanoja tähän. Enkä mä itse silleen niin kuin Alonso-fanina pidäkään. Mä vaan tykkään se siitä niin kuin mentaliteetistä, millä se ajaa ja silleen. Mutta mulla on täällä pyöreä 3 ja mä voin siitä keskustelua käydä, mutta se mun mielestä kuvastaa ihan hyvin nyt tätä meininkiä, mitä mä siitä näin, vaikka en paljon nähnytkään. Turo? Joo, mulla on 4 kanssa. Tää on, nyt taas mennään siihen sarjaan, että no, mitä tuossa nyt on oikein viikonlopun aikana nähty? No, ei oikeastaan yhtään mitään. Että siellä ollaan virran mukana menty ja tuloksia ei ole tullut eikä näkynyt, että on vähän mitään sanomatta. Mä tarjoan 3. Aika-ajot Strolliin nähden toki onnistunut, mutta Strolliin nähden onnistunut pitää muistaa nyt kovalla painotuksella. Ja sit kisassa kuitenkin Strollin kanssa peräkkäin. Niin en mä nyt tiedä, onko siinä oikein kehuttavaa. Alonsolle odotukset mun mielestä pitäisi olla korkeammalla. Aston Martinille ehkä ei. Mutta edelleen mä tulisin siihen, että tossa oli otettavaa. Varsinkin kun safety cari meinas ainakin fuck uppaa muutaman kuskin kisaa kyllä kovasti. Niin kyllä tossa oli niinku tarjolla. Ottaen huomioon, että takaa tuli muun muassa Beerman ohitse ja pisteille saakka, niin mä antaisin kyllä rankkaa 3 Alonsolle, mutta en mä tiedä, sit Turo, haluatko taipua alaspäin vai olisiko Thompsoni nousemassa sit Turon lukemaan 4? Mitä te ootte mieltä nyt? Mä oon kyllä ihan nyt taipumisfiiliksissä, että ei mulla siis mitään positiivista sanottavaa ole, niin kuin millä mä puolustelisin, että joo, kyllä mä ihan ilomieli lähden alaspäin. Tarjotaan siis Alonsolle 3. Stroll 2. Pysy radalla, niin en mä halua 1 antaa, mut come on. Nyt ei niinku oo iskua. Aston Martin joo, varmaankin heikko, mut Onko teillä sanottavaa? Ei se enempää kuin Stroll 2. Se oli hyvä mun mielestä. Joo, mulla on Stroll 2 tässä lapussa ja siis mä en vaan niinku käsitä, että mitä tapahtui. Se alkukausi näytti jopa lupaavalta. Niin. Mitä tapahtui? Ihan niin kuin joku olisi katkaisijaa kääntänyt ja sitten se homma lähti ihan lapaisesta. Että niin kuin mä en... Iskät ylipuolella purahat. No ilmeisesti, että siellä alkaa sitten veto kanssa sitä mukaan loppuun. Että kun mä niin en varsinaisesti tykkää kuljettajasta, enkä oikeastaan tallistakaan, mutta oli se nyt silleen hieno nähdä, että oikeasti pystyy ottaa niin pari semmoista hyvää resulttia siihen alkuun. Silleen, niin näyttää, että se ei ole siellä ihan vaan niin pelleilemässä, mutta no. Kun Strollilla on tää ollut mun mielestä koko sen uran ajan, että sillä on ihan älyttömän hyviä suorituksia välissä. Siis jopa tosi hyviä. Edelleen tulen siihen 2020 vuoden paaluun. Ja sit kun pystyy vielä jatkamaan sit paalulta siellä kisan kärjessä, niin niitä hyviä suorituksia on, mutta sit kun tullaan alas, ja vaikka ei edes kolaroitas, niin silti se vauhti on niin kuin aivan kateissa. Siis aivan kuin F3-kuskilla. Aivan kuin F3-autolla. Siis ihan eri planeetalta. Aston Martinille siis jälleen yksi aika hyvin synkkä viikonloppu.
Ehkä myös synkkäsävytteinen Williamsille, joka varsinkin Albonin kaitsemana on ollut aika hyvässä iskussa. Albon kuitenkin tänä viikonloppuna pienissä hankaluuksissa jäi ykkösosioon aika ajoissa, se maksoi aika paljon. Ja nyt tullaan ehkä sitten siihen, että kun mä katoin sen kisan yöllä, niin mä oon missannut jotain detaileja. Mut jotenkin mulla oli Williamsille suuret odotukset, varsinkin kun Sainz pystyi nyt sitten taas pitkien ongelmien jälkeen niin performaamaan aika hyvin aika ajoissa ja jossain määrin vielä kisassakin, niin en mä oikein voi tarjota Albonille 4 suurempaa. Vai mitä te ootte tarjoamassa? Okei. Mulla itselläni täällä on taas 5, Joo. koska niin. Tää nyt päästään taas tähän mun näkymättömään 5. Että mä näin mun mielestä yhtä paljon parannettavaa kuin mä näin niinku huononnettavaakin. Mun mielestä niin. Mutta tällä nyt katselumäärällä, mitä mä tosta sain, niin muuhun ei ehkä tänä viikonloppuna kannata niin taas sitoutuakaan. Mutta siis joo, 5 on se, mitä mä annan. Turo. Mulla on kanssa 5 tossa tarjolla ja mä ajattelin kanssa, että en mä ehkä sitä lähtisi välttämättä alemmaskaan antaa, koska siis joo, se aika-ajo oli aika karsea. Se vähän kyllä verottaa tosta, mutta sitten jos miettii sitä kisaa, niin joo, olisin toivonut kyllä Alboneltakin pisteitä. Olisi ollut. Musta edelleen tuntuu, niin kuin mä puhuin viime viikonloppunakin, että musta tuntuu, että se Williams on niin paljon parempi kuin mitä ollaan saatu ymmärtää. Niin mä olisin toivonut paljon parempaa, mutta sitten taas mun täytyy antaa. Niin. Mutta mä annan vähän armoa sen takia, että se kyllä myös oli semmoinen kunnon vapaa-ottelu se midfieldi tuossa kisassa, että se oli koko ajan semmoinen pakka, että siinä on vähän paha niin kuin silleen oikeasti keskittyä johonkin yksittäisiin ohituksiin, kun koko ajan joku on kuitenkin hengittämässä niskaan siinä takana, että se oli ihan yhtä niin kuin, tosi tiukkaa pakkaa, että vähän joka puolella tapahtuu kaikkea, niin mä sillä vähän sitten tasoittelin sitä, ettei pisteelle päässyt. On, ja sitten toki ehkä täytyy tulla siihen, että siellä oli kuitenkin niitä hyviä suorituksia, niin ehkä me nyt tehdään mieluummin niin, että me preisataan sitten niitä hyviä, kun ne otettaisiin pois nyt näiltä, jotka sitten ei ehkä ollut niin hyviä. Mä taivun. Nostetaan Albon 5, se käy mulle hyvin. Mä haluan kuulla teidän Carlos Sainzit ensin. Thompsonilta varmaan on nyt turha aloittaa, niin Turo, haluatko ottaa taas ekat puheet? Joo. Mun pitää oikein katsoa teidän naamoja, että miten te reagoitte, mutta mulla on Sainzille 2. Okei. Joo, siis se aika-ajo oli hyvä. Siinä taas pääsin innostumaan jo Williamsista, mutta sitten se kisa nyt oli vähän, siinä oli vähän penaltyä ja sitten se lopulta se pieni kolaus, mikä siihen keskeyttämiseen johti, niin oliko se nyt varsinaisesti Sainzin vika? Mun mielestä ei, mitä mä sitä jälkikäteen katsoin, että se oli vähän semmoinen aika epäonninen tilanne, että ei siinä nyt varmaan Jukikaan ihan yrittänyt tahalleen tulla kylkeen, että se vähän nyt lipeäisi silleen, että olisi voinut sattua kelle vaan, niin en silleen antanut siitä Sainzille oikein nyt palautetta, mutta sitten taas se, että se oli niin semmoista up and down, että joo, eikö? Jep, ja sitten kuitenkin se puotin nyt tosi alas sen takia, että keskeytys. Niin. Ei siitä nyt oikein hyviäkään pisteitä voi antaa, ettei pääse kisaan maaliin. Niin. Joo, ja sitten kun ei voi kuitenkaan ihan vetää sitä keskeytystäkään tosiaan omaan niin kuin, tavallaan, ettei olisi ollut mitään niin kuin, osaa. Koska kukaan ei kolannut ihan täysin, eikä sitten ollut missään nimessä teknikaalinen ongelma. Niin, okei. Ennen kuin mä sanon oman, niin Thompsoni, mitä sä tarjoaisit? No, kun mulla on täällä tää niin kuin 4. Kun homman nimi on nyt se, että mä halusin antaa Albonille 1 isomman kuin Sainzille. Sen takia, että tai siis sanotaan näin, että halusin antaa ton Albonille ton 5 just nimenomaan sen takia, että mun mielestä Sainzille 3 tuntuisi liian niin kuin rankalta. Koska just näin niin kuin Turo tuossa jo sanoikin, että aika jo näytti ihan siis niin kuin
siedettävältä. Ja sitten taas, että voidaanko laittaa kokonaan Saintsin syyksistä keskeytystäkään. Niin siksi mä justifyasin itselleni ton 4 tonne. Mutta mä voin sitä nyt ainakin siihen ehkä 3 tiputtaa, jos te ihan ootte kivittämässä mua tämän sanomani perusteella. Mutta niin, mulla on 4 nyt tässä omana mielipiteenäni. No kun siis, tässä nyt tullaan ehkä siihen, että mä olin tosiaan vähän hukassa sen Sainzin kanssa, että mitä kaikkea sille siinä kävi. Että kun musta tuntui, että sillä oli koko ajan tapahtuma ja se oli niinku koko ajan mukana, mutta ehkä jopa niinku huonossa valossa. Mutta siitä aika ajo tosiaan hyvä ja Sainz ehkä nyt löyti sitä niinku fiilistä ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Se on ollut kuitenkin tosi hukassa sen kanssa. Niin sen takia mä olin ehkä jopa pikkusen yllättynyt tuosta Turun 2, koska mä olin tarjoamassa nyt täällä 4 myös. Mutta kyllä mä happily voin tulla kans siihen 3. Kyllä, kun mulla ei niinku oikein käynyt nyt oikein selväksi, että mitä kaikkea siinä Sainzille oikeasti kävi. Ja kyllä mä voin hyvillä mielin. Mähän muutenkin näissä on, te olette ehkä huomannut sekä co-hostin että myös kuulijat, että mä oon aika ajoille antanut suurempaa painoarvoa kuin mitä te ootte. Niin senkin takia mä voin heti tulla kyllä alaspäin. Niin miltä se 3 sitten vaikka kuulostaisi? Kyllä se käy mulle. 3 on ihan hyvä. Siihen 2 mä lähden. Mä kuitenkin annoin sen Strollille ja Bortolle, että tulee mun mielestä Sainz kuitenkin oli vähän sitten taas näyttävämpi. Niin mun mielestä 3 käy ihan käy tähän. Selvä, taputellaan 3, taputellaan Williams. Siirrytään Haasiin. Molemmat kuljettajat pisteillä. Taas hyvää iskua Haasilta, hyvää näyttöä molemmilta kuljettajilta. Okonia minä tuossa tuhosinkin ennen viikonlopun alkua, niin Okon sitten näytti, että, tai no okei, näytti seinän kautta, että kyllä silti ihan hyviä suorituksia voi tulla. No Turo, otapas Okonista koppia. Ilomieli. Joo, miksei se voinut tehdä vaikka niin kuin viime viikonloppuna, silloin kun mä sitä toivoin. Mutta joo, siis on kyllä iloinen, että näen Okoni hyvillä sijoilla, että on kyllä tosi tyytyväinen tuohon, miten ajoi. Ja, vähän verotin siitä aika-ajokolarista, koska no eihän se nyt ikinä hyvä ole tallille, että sä laitat sen auton palasiksi seinään. Niin mä myös annoin sen näkyä kyllä tuossa mun numerossa, mikä on tällä kertaa 8 Okonille. Ja mua kyllä vähän kiinnostaa, että mitenköhän tämä koko Haas-keskustelu menee, koska mun mielestä tämä oli aika jännittävä, ettenkö sanoisi. Okei. Topsuni, ota sä koppia. Mitä sä tarjoat 8 vierelle? Mua ensinnäkin nyt harmittaa suunnattomasti realisoida tämä, että Haas niin kuin alkaa näyttää vaan paremmalta ja paremmalta heti sen jälkeen, kun mun lempi F1-kasvoni Günther Steiner on lähtenyt sieltä pois. Se vähän harmittaa suunnattomasti, mutta kyllä se taas niin kuin ilostuttaa myös suunnattomasti. Joo, tää oli oikein onnistunut viikonloppu tiimiltä. Mulla on Okonille 8. Yhdyn Turon mielipiteeseen tässä asiassa. Kiitos tarkennuksesta. Mä yhdyn teidän arvosanoihin ja lykätään 8 sinne suoraan. Mä olen ehdottomasti Turon kanssa muilla linjoilla, että kyllä siitä aika-ajo-virheestä on pakko rokottaa. Ja sitten tullaan siihen, että jos olisi aika-ajo ollut nimittäin onnistunut, niin mihin olisi voinutkaan olla saumaa, kun ajamalla päästiin noin kirkkaasti pisteille molempia autojen toimesta. Niin ehkä sinne tavallaan jäi kyllä piippuu vielä kovasti, tullen näihin Topsunin äsken käyttämiin sanamuunnoksiin, viittauksiin, vertauksiin ynnä muihin. Niin 8 mun mielestä kuulostaisi aika osuvalta. Mennään siis sillä. Oliver Bearman sen sijaan viimeiseltä sijalta viimeiselle pistesijalle. Älytön nousu, mutta miten se näkyy, Turo, sun arvosanassa? Joo, tämän takia mä ajattelin, että tämä voi olla vähän jännä, koska kuten tuossa nyt sanoinkin Okonille 8, niin mä oon tarjoamassa Bearmanille 9, vaikka Okon kuitenkin oli tuossa eellä kuitenkin race-resulteissa. Tuossa oli tosi monta asiaa, mitkä nosti Bearmanin suoritusta mun silmissä. Se, että no okei, joo, ehkä sen ei olisi pitänyt aloittaa
viimeiseltä sijalta. Että siitä voisi periaatteessa antaa vähän palautetta, mutta ihan siis huikea nousu, 10 sijaa. Ja sitten toi gappi Oconiin oli mulle aika iso tekijä tuossa, että se ei ollut kuin 3 sekuntia se väli. Et musta tuntuu, että Bergman oli kyllä se nopeampi auto, että siinä vaan nyt haittasi se, että se aloitti sieltä pohjalta. Ja mun silmissä niinku tommonen individual performance oli parempi Bergmanilla, niin sillä mä annan sille 9. Mun täytyy olla kaikin puolin samaa mieltä. Ehdottomasti kysyn, että minkä takia aloitettiin perältä, mutta siitä täytyy antaa niinku kunniaa hyvälle suoritukselle huonosta aikaa, josta huolimatta otettiin kyllä se, mitä oli otettavissa. 9. Thompsoni, vedätkö sinä meitä alaspäin, ylöspäin? Tuletko kanssamme liittoon? Siis mun pitäisi jättää varmaan kisat katsomatta niin kuin joka viikonloppu, koska siis me ollaan tänään jotenkin aivan poikkeuksellisen samanmielisiä. Ja nyt vaikka meitä onkin 3, tää on ihan sairasta. Siis mulla on joo kanssa 9. Siis hyvä tommonen nousutarina, niin kyllä sytyttää meikäläistä aina, että jos lähdet viimeiseltä sieltä ja päädyt pisteelle, niin kyllä multa pisteitä ropisee. Ja mitä huonommalla autolla, niin sitä parempi. Haas nyt ei ole kuitenkaan se varmaan ennakkosuosikki tälle kaudelle. Nimenomaan joo, kyllä ehdottomasti sitä Haas-lisää siihen on annettava. Varsinkin kun kaikki muutkin autot näyttää ihan potentiaalisilta. Ja kyllä tämä siis kärkipakassahan on mielenkiintoinen tilanne, koska kuka tahansa voi olla sijoituksilla 2-8, mutta sitten kyllä kuka tahansa alemmista talleista voi olla pistesijoilla. Et kyllä tässä on mielenkiintoinen kausi sekä ylemmässä että alemmassa tasossa. Siirrytään askeleen ylempään tasoon tämän Bergmanin 9 myötä. Ferrari. Pisteissä kärkitalleista huonoin, mutta radalla tänä viikonloppuna ei kamalan huono. Miten sä näet, Turo, Ferrari-fanina Hamiltonin viikonloppu? No siis nythän on taas aika tommonen kaksipiippunen, että mä itse asiassa käännän tässä vaiheessa nyt. Mä nostan 1 ylöspäin, koska mulla oli alun perin 7 tässä. Mä olin taas vähän äkäisellä linjalla. Mutta mä nostan sen saman tien 8, koska mun ensimmäiset perustelut oli siihen, että no joo, sitä nyt oltiin taas Leclercia takana aika-ajoissa, ette kisassa. Ja sit mä olin sanomassa siitä, että toi strategia pelasi aika vahvasti sen käsiin loppujen lopuksi siinä, että se pääsi vielä tuohon 5. sijalle, mutta sitten taas se sen takia, että mä nostan siitä 7 on se, että se strategia kyllä myös haittasi sitä siinä kisa-aikana, että sen oli oikeasti pakko niin kuin ajaakin kovaa, että se saa sen strategian toimimaan, että se ei ole ihan niin yksiselitteinen, että harvinainen viikonloppu, kun pitää antaa jopa vähän nostaa peukkua Ferrin strategiatiimille, että ei olla oltu pelkkiä hattotelineitä siellä tällä kertaa. Joskus niinkin. Hei, hyvä nosto muuten toi strategian kanssa taistelu. Ennen kuin mä sanon mitään, niin Thompsoni, mitä sä tarjoaisit? Oikeastaan melkein kaikessa on nyt samaa mieltä kuin Turo. Ainoa, mikä multa jäi puuttumaan, oli se 1 pisteellä nostaminen. Mulla on se 7 jäänyt tänne. Niin mä menen nyt sillä, mutta Turo kuulosti todella hyvältä, niin periaatteessa voi kyllä 8 tulla, mutta ootan ensin mitä sä sanot. Jos sä sanot 4, niin sitten mä en nosta vielä, että mä kuulostin tyhmältä. Kyllä meidän täytyy jonkin tasosta keskustelua käydä, koska mun mielestä 8 tuntuisi jotenkin ehkä liian positiiviselta. Mä nimittäin tarjoaisin 7 kans, koska aika-ajot merkkaa nyt tosi paljon tuolla kärjessä, ja ne oli kyllä nyt Hamiltonilla jälleen aika kehnot. Tiedetään kuitenkin, että Norriksella oli älyttömän huono suoritus, Verstappenilta myös oli ehkä varaa odottaa parempaa, niin kyllä siellä olisi aika-ajoissa jo ollut otettavaa. Ja sitten taas radalla, mä näköjään näytin peukkua tämän kameran mielestä alaspäin, mutta kyllä se toisaalta käy. Verstappenin ohittaminen nyt ei ehkä ollut se haastava osuus tätä viikonloppua. Mä jotenkin ehkä
en näe, että tässä olisi 8 arvoinen viikonloppu kuitenkaan. Se etäisyys Leclerckiin niin koko viikonloppu ajan on mun mielestä aika iso tekijä. Ja kun Leclercin viikonloppukaan ei ainakaan mun papereissa ollut täydellinen. Niin, Turo? Joo, ihan hyvää pointtia kyllä tulee. Toi on ihan fakta, että Hamiltonilla ei noin aika-ajot nyt onnistu. Siinä on vähän parantamisen varaa kyllä isosti. Kisassa kyllä vauhti tuntui yllättävän hyvältä ja musta tuntuu, että loppuun kohden Hamilton jopa ehkä sai säilytettyä renkaita paremmin kuin Leclerc, että ne viimeiset kierrokset sitten Hamilton myös kulki vähän kovempaa ja sai pikkusen kurottua sitä gäppiä, mikä maaliviivalla näyttäisi olevan 8 sekuntia Leclerckiä. Että se kyllä siihen nähden, että niiden pysähysten jälkeen, kun Hamilton jäi sinne keskipakaan, sinne niin sanottuun purgatory Williamsien sun muiden kanssa vähän taistelemaan, niin se maksoi sille tosi paljon, mutta se kyllä nousi siitä aika hyvin vielä tonne vitossijalle ja sai kuitenkin niistä renkaista sitten sen hyödyn, että mä heitän tähän nyt taas sen, että mä oon itse sitä mieltä, että ehkä toi 8 ei ole mun mielestä niin väärä, mutta sitten se on taas siinä niin rajalla, että se ei nyt pilaa mun koko loppuviikkoa, jos me sinne 7 mennään, että en ala käyttämään veto-oikeuksia Hamiltonin 8 arvosanaa. Kerro mulle, Turo, mä unohdin, minkä sä annoit Oconille? Oconille mä annoin 8. Toi Niin. on itse hyvä, mä tiedän mitä sä oot saamassa. Niin, sit mä en sano sitä. Niin kysymys kuulee, että tarviiks meidän sanoa mitään? Ei tarvi. Me käytiin tää sama keskustelu jo viime viikonloppuna. Eli 7 se on. Kyllä se on 7. Hyvä. Tarjotaan Hamiltonille 7. Kaveri punaisissa Charles Leclerc sen sijaan. Jälleen vahva viikonloppu. Oli hyvin lähellä tää Turo-ennustus siitä podiumista. Täytyy sanoa, että ei oikeasti kaukana ja siinä oli ehkä vähän siis jopa taas huonoa tuuria matkassa. En tiedä. No Turo, ota sä ensin koppia. Okei, tehdään niin. Hei, sä tarjosit 7-8 väliä Hamiltonille. Mitä sä tarjot Leclercille? Mä tarjoan Leclercille 9. Se oli ihan aika niinku uskaltaisin jopa väittää, että aika semmoinen mitä oletinkin, että sitä vauhtia kyllä oli siellä ja ei mitään niinku isompia ongelmia, aika-ajot meni hyvin, kisa meni hyvin ja puolusti hyvin Norrista vastaan. Se olisi voinut tapahtua paljon aikaisemminkin se ohitus. En tiedä, onko se siitä, että Leclerc ajoi hyvin vai siitä, että Norris ajoi ihan paskasti, mutta kyllä mä annan aina mun positiiviset Leclercin laariin. niin, mä oon ihan tyytyväinen kyllä tohon ja mä uskaltaisin väittää, että se on 9 arvoinen suoritus. Että Topso on tosi miettelijän näköinen. Avaa sanainen arkkusi. No joo, mulla nyt on tää täysin sama kuin äsken, että mä oon antanut taas yhden vähemmän, mä oon antanut sen 8. Niinku, joo. Niin kuin Turo sanoi, että se ohitus olisi voinut tapahtua aikaisemmin, mutta se sitten tapahtui kumminkin. Että niin. Niin. En mä voi antaa Leclercille samaa kuin mä annoin Beermanille. Niin siksi mulla on se tossa 8. Mutta jos Veeti on mun kanssa eri mieltä, niin kerro mitä mieltä. Kyllä mä voin antaa saman kuin Beermanille. Kyllä mä voin antaa 9. Koska mä ehkä tuun jälleen siihen, että ei tossa kamalasti oo enää parempaa. McLarenithan lähtökohtaisesti paperilla pitäisi tulla ohite. Edelleen sanon tän joka showssa, mutta Russellia mä oon nostanut koko alkukauden ja mun mielestä ihan syystä. Musta on oletettavaakin, että se on Leclercin yläpuolella. Onnistunut aika-ajo ja käänti sen onnistuneeksi kisaksi. Ehkä siis viikonloppu ainut heikko paikka oli aloitus. Eikö siinä ottanut vähän takkiin? Nyt on oikein tyhjä. niin mullakin. Mä mietin, että jääkö se nyt 2. vai menikö Norris sitä ohi? Ei mennyt. Ja pysyy se 2. Ei, kun Russell otti hävyttömän hyvä aloituksen. Siis Piastri Russellhan jatko 1-2 suoraan. Eikö niin?
Mä en ota mitään. Munkin mielestä. Vittu kun mä en Ja muista. sitten Norris tuli siihen kintereille ja sitten joutuivat Niin taistelemaan tulikin. siitä. Ja Leclerc kuitenkin lähti eturivistä sen Russellin jälkipenalty myötä. Niin ainut heikko hetki se, ja ei sekään nyt kovin heikko, niin mä tarjoisin kyllä kans 9, koska edelleen ehkä tullaan siihen, että onnistu puolustamaan aika tosi pitkään mun mielestä Norrista. Ja se podium ei ollut kaukana. Ja se ei myöskään ole niin kuin kovin kiveen hakattu, että Ferrarilla pitäisi päästä palkintopallille. Niin miten sä, Topsoni, voisit taipua tähän meidän 9? Niin kuin mä oon sanonut, että mä nyt on taipuvaisempi tänä viikonloppuna, niin annetaan se 9. Annetaan se 9. Mennään siis 9. Siirrytään Red Bulliin. Otahan meidän household Verstappen-fani vähän koppia. Verstappen on mun mielestä hankala nimittäin analysoida, niin mua kiinnostaa vähän, että miten sä lähestyit tätä arvosanaa, varsinkin kun et kisaa täysin seurannut. Niin, sä puhut mulle, mä luulen, että sä puhut Turolla. Mulla, no siis, lähdetään nyt siitä liikkeelle, että Red Bullilla oli floppi viikonloppu, niin kuin jompikumpi teistä saattoi sanoakin ennakkoissa. Mä en muista. Mä katsoin sen ennakkojakson vähän pimeissä olosuhteissa. Mutta joo, pisteet sinne. Niin, oli huono viikonloppu. Red Bullilta ei oikein lähtenyt mitään. Mun mielestä se oli jälleen enemmän auton vika kuin niiden ajajien vika. Mulla on Max Verstappenille sijoitusta kuvaava 6. Turo? Ihan hyvin kyllä sanottu, että mä oon itse antanut Verstappenille 7, mutta musta tuntuu, että mä oon ehkä ollut myös liian antelias tässä, että tää oli, niin kuin te sanoitkin jo aikaisemmin, niin tää on siis tosi vaikea mun mielestä arvioida, koska oliko sitten Verstappen niin huono loppujen lopuksi, vai onko se niinku suurimmaksi osaksi siitä autosta? Et mä aloin just miettiä siltä kannalta, että mä oon kuitenkin antanut Duhanille 6, niin haluanko mä antaa samaa lopputulosta Verstappenille sitten, että siis tää on vaikea. Tää on mun mielestä tosi vaikea. Tää on melkein semmonen kolikon heitto kyllä. Mä heitin kolikkoa teidän antamien numeroiden välillä, 6-7, koska tätä voi mun mielestä tarkastella monelta osin. Voi tarkastella just siltä, että mitkä on ne odotukset. Odottaako, että se auto oli huono? Kuinka paljon tavallaan antaa painoarvoa sille Verstappenin esimerkiksi sille Japanisuoritukselle, että onko se niin kuin tavallaan ihan godlike suoritus, mihin sillä autolla ei pitäisi pystyä, vai onko se niin kuin, tavallaan Verstappen suoritus. Sitten tullaan myös siihen, että Tsunoda oli kuitenkin mun mielestä yllättävän hyvässä kyydissä, ja ottaen noin Red Bullin kakkoskuskin hankaluudet ja Tsunodan toinen viikonloppu, Japani kuitenkaan ei ollut myöskään mitenkään helppo paikka lähteä siihen rattiin, niin nyt ihan ok onnistunut viikonloppuisin aika lähellä Verstappenia. Mutta sitten tullaan siihen, että mun mielestä Verstappenin 2 huonoa pysähdystä olisi voinut maksaa paljon enemmänkin. Että kyllä taas ratilla paikattiin. Ja kyllä ehkä mun täytyy, vaikka mä taas en ole kovin Verstappen-fani, niin kyllä mun täytyy kääntyä siihen isompaan ja kuitenkin tarjota 7. Joo, mutta pakko pointauttaa tuosta äskeisestä kommentista, että eikö Verstappen ja godlike ole niinku synonyymit, eikö ne ole niinku sama asia? Mutta siis, no, kuitenkin. Niin, pakko myös pointtaa, että onhan tässä nyt kaikki ihan tehty väärinpäin. Siis meillä on auto, joka on rakennettu Verstappenille, ja Verstappen ei pysty ajamaan sillä hyvin. Niin mä koitan siitä nyt vähän mun 6 justifyjaa, mutta mä myös annan tietty Maxille isommat pisteet, jos sitä halutaan antaa. Niin kyllä mä siihen 7 voin tulla, ei me aleta siitä taistelemaan. Kyllä me ehkä annetaan se 7 nyt tänä viikonloppuna. Katsotaan sitten Saudi-Arabian jälkeen, että mikä on meininki. Sitten me ollaan ehkä taas vähän viisaampia, koska toi Red Bullin tila on nyt kyllä kysymysmerkki. Koska välillä se näyttää tosi vahvalta, varsinkin siis Maxi alla. Nyt se näytti tosi heikolta. Toki oli muutakin tapahtumaa. Ollaan kisalta viisaampia, katsotaan Saudi-Arabiassa, onko
meillä sit mikä fiilis, mutta 7 kuulostas mun mielestä aika hyvältä. Tallikaveri Yuki Tsunoda äsken jo mainittiinkin. Toista viikonloppua ykkös Red Bullin ratissa. Ei kuitenkaan kaukana Verstappenista. Ota Turo koppia. Miten sä näet Tsunodan toisen Red Bull viikonlopun? Ootko sä antanut armoa? Ootko sä ollut rankka? Mä oon antanut armoa, koska mä myös veikkasin Tsunodaa mun tämän viikonlopun yllättäjäksi. No, en mä nyt tiedä, voiko, se on vähän nyt katsojasta kiinni, että haluaako sanoa, että onko se yllättäjä vai ei. Mutta eipä hän ollut ainakaan P17, niin se on ihan positiivinen. Mutta sieltä Lawson Shadea lisää. Mä oon tosta nyt tuommoista Solid 6 tarjoamassa, että mun mielestä se kuvaa aika hyvin tätä, että ihan hyvin ajettu pisteille. Ehkä semmoinen pieni apina pois selästä, että saa ne ensimmäiset pisteet tästä alta pois. Ja no okei, toi gappi Verstappeniin kyllä kerkesi kasvaa tuossa myös melkein 11 sekuntia, mutta senkin voi kyllä antaa, tai siitäkin voi antaa kyllä anteeksi sillä, että sekin oli just tuolla kaikista pahimmassa nipussa tuolla 10 taistelijoissa mukana, niin se on tietysti vähän vaikea nyt pysyä ajallisesti Verstappenin lähellä, kuka päästään siellä ihan tyhjää baanaa eteenpäin. Että näinpä, pakko olla sun kanssa samoilla linjoilla, tarjota myös 6 aika lailla samoilla perusteluilla. Vahva toinen viikonloppu Red Bullin ratissa, vaikea Red Bullin ratissa, mutta edelleen, koska Red Bull ja Verstappenin vauhti on vielä vähän kysymysmerkki, niin vaikea lähteä antaa parempaa, mutta ei kyllä oikeastaan mun mielestä ansaitse huonompaakaan. Topsoni. No siis hyvä, että heitit kommentteja sinne mua, koska mun on pakko myöntää. Mä kattelin haltioituneena tätä OBS-äänipalkkia, kun se pomppii tuossa. Mä en kuullut siis, mitä Turo antoi arvosanaksi, niin se oli ihan hyvä. Mutta mulla on tää mun blandi vitonen taas täällä. Mä en oikeastaan halua uskalla sitä perustella se enempää. Niin ehkä mä sitten tyydyn siihen 6 kanssa. Mun mielestä se 6 kuulostaisi ihan hyvältä. Mun mielestä me voidaan olla vielä vähän pehmoja. Tsunodan tavallaan se psyykkinen tilanne, mistä se tohon joutuu tulemaan, niin ei ole helppo. Niin se, että pystyy ajaa virheettömän viikonlopun pisteille, kuten Turo sanoi, helpottaa varmasti nyt olotilaa kyllä. Läppästään 6, ollaan sitten rankempia jatkossa, jos siltä tuntuu. Sitten tullaan mielenkiintoiseen talliin. Ei vielä kuitenkaan McLareni. Mercedes ensin. Ja Antonellin pisteyttäminen onkin nyt ihan perkeleen vaikeeta. Ja Antonelli on nyt semmonen, missä mulla on täällä kautta lukema. Eli mä haluan kuulla, mitä te sanotte ensiksi. Turo, aloita. Joo. Mä en halunnut olla erityisen rankka, enkä myös liian pehmokaan tässä, niin mä lähdin tommosella Topsonin vakio 5 tohon. Ei, onko sulla joku 2 siellä? Anna siis perustele vaan, jos sulla on vielä jotakin. No siis, kun mun mielestä tossa voi syyttää aika paljon tiimiä. Ja sitä strategiaa, koska olihan se nyt ihan farsi. Eihän siitä tullut siis yhtään mitään. Ja, niin kuin, mun mielestä kellään tommosella vastaavalla strategialla ei ole mitään saumaa niin kuin oikeasti saada oletuspisteille. Niin mä annan tosi paljon anteeksi sille. Tai no ei nyt sillä, että se vauhti olisi missään vaiheessa ollut niin kuin mitenkään päätä huimaavaa, että jos se strategia olisikin ollut täydellinen, niin siellä olisi jotain podiumia haettu, mutta Okei. Topsoni, ota koppia. No joo. Sanottakoon ensiksi, että mä ehkä Mercedekseltä arvioin enemmän tällä kertaa Russellia kuin Antonellia. Niin mä annoin tavallaan Antonelli arvosana sillä perusteella, mitä mä annoin Russellille. Ja myöskin sen perusteella, mitä Antonelli on näyttänyt, että pystyy tekemään, ja sitä mitä Mersu ylipäätään on näyttänyt, että pystyy tekemään, niin mä ajattelin, että 6 näyttäisi Antonellille ehkä parhaalta. Joo, se kuulostaa musta hyvältä. Sen takia mä olin Turosta shokeraantunut, koska mulla on täällä 7/8. Koska
mun mielestä Antonelli oli toisiksi paras radalla. Katoitteko te niitä ohituksia? Katoitteko te, miten se ajo? Tuo hyvä pointti, Topsoni. Se oli ihan älyttömän vakuuttava radalla. Aika-ajot. Hyvä suoritus edelleen. Muistetaan, että se on oikeasti junnu. Se on oikeasti nuori jätkä. Se tulee oikeasti tosi mielenkiintoisessa paikassa, tosi kovilla paineilla, älyttömän taitavan Russellin viereen. Ja mun mielestä toi oli kyllä tiimin nyt, niin toi strategia herätti mulle vaan kysymysmerkkejä. Ja Antonelli olikin mun mielestä erityisesti yksi niistä, jotka kärsi sitä safety carista, koska oli just tehnyt pysähdyksen. Mä ehkä lykkäisin 7. 8 voi olla, nyt kun teetaroit varsinkin noin tai niin alhaista, niin ehkä mä sen 7 sitten lykkäisin tauluun omalta osaltani. Mut sit meillä on neuvottelut, koska meillä on 5, 6 ja 7. Turo, sä aloitit kierroksen, mitäs meidän kommenttien jälkeen? No joo, mä oon nyt miettinyt tässä koko ajan, kun mä oon kuunnellut teidän näitä perusteluita, niin mä oon miettinyt, että mihin suuntaan mun kannattaisi lähteä viemään tätä. Ja jos mä haluan nyt pitää saman linjan kuin mikä mulla on muiden kuljettajien kanssa, ketkä nyt on ollut tuossa samoilla sijoituksilla, niin mun on kyllä annettava anteeksi sitä, että se on ollut siellä vaikeassa tilanteessa, just missä on ollut Albon, Sainz, Hamilton, Tsunoda. Et siis se on todella vaikea niin kuin keskittyä omaan kisaan. Siihen päälle se, että se strategia menee ihan pipariksi. Ja ne on siinä aika paljon niin kuin asioita, mitä voi antaa anteeksi. Ja se, että aika-ajotkin oli ihan hyvät, mutta ei nyt ole ihan omasta syystä tipu sitten alaspäin kisaa varten grid penalty. Niin kyllä mä voin lähteä vähän ja pikkuhiljaa kipumaan sinne 6 päin. Te saatte musta niin ilkeä, mutta ehkä mun on tultava sit siihen 6. Jotenkin se musta tuntuisi rankalta, kun mä katoin kuinka hyvä se oli radalla. Mut, no, ei kuitenkaan pisteillä, siis onhan se totta. Ja tässä on just vaikea arvioida sitä, että jos tiimi päättää taktiikan, niin kenen syy sit lopulta oikeasti on? Niinku, jos jollain on ihan paska taktiikka, mutta se ajaa se helvetin hyvin, emme oikein voi sille 10 antaa missään tilanteessa. Niin, mennäänkö sillä 6, pojat? Mun mielestä voidaan se ottaa. Noniin. Vähän, mä nyt kyllä, musta tuntuu vähän pahalta olla nuorta poikaa kohtaan niin ilkeä, mutta no. Jos se yhtään helpottaa toi, niin me tehtiin kyllä Sainzille vähän samalla lailla. Mun mielestä se on ihan hyvä vertauskuva, että ei se nyt mun mielestä 2 tasolla ajaa siellä radalla, mutta Okei. Se lopputulos. Okei, kyllä me annettiin Sainzillekin tosi alhainen. Joo, mä otan sen 6. George Russell on mun toinen kauttamerkki. Joten edelleen Turo, ota puheet, Topsoni, ota siitä koppia ja mä koitan päättää tässä matkalla. No, mä annoin itse Russellille 9. Se oli aika solid viikonloppu. Siis löin vetoa. Täällä ei siis kannateta vedonlyöntiä, mutta löin vetoa, että Russell on podiumilla. Ja olen todella innoissaan, että se osui. Ja ei tossa nyt oikein aika virheetöntä ajoa. Ihan hyvä aika ajo, hyvä kisa. Ja vaikka autossa nyt oli vähän tapahtu asioita, kaiken näköistä, niin kuitenkin se pakka pysyi kasassa, että se ei siitä lähtenyt dominot kaatumaan sen takia ja päästiin 2. maaliin ja vältettiin rangaistuskin, että se oli ihan hyvä pelastus itse asiassa, kun luin sitä uutista, että hidasti vauhtia, niin vältti varmaan sen takia rangaistuksen, että siitäkin on annettava ehkä bonuspisteitä. Niin kyllä toi, en näe, että 10 suoritus, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen itse tuohon 9. Topsoni. Siis solidi viikonloppu. Russell näytti taas, että mä oon ehkä ollut hänestä väärässä aiemmin. Kyllähän se niinku on taas sytyttävä ja pakko antaa kyllä kaikki propsit sinne ja komppaan Turua. 9 on kiva numero. Ehkä mun pitää vähän hold my horses edelleen. Mä
taivun siihen 9. Mä olin nimittäin pyörittelemässä jopa 10, koska jälleen tullaan kysymyksiin, että mitä tuossa oikeasti voi enää kamalasti parantaa. McLarenit kuitenkin paperilla pitäisi olla ohite. Mutta kyllä se 9 kuulostaa hyvältä. Me voidaan säästellä. Mä veikkaan, että Russellillekin 10 monikossa. Päästään tiputtelemaan vielä. Niin mennään 9. Ja siirrytään McLareniin. Hei, saanko ottaa puheet? Saanko ottaa Norris-fanina puheet? Ja avata pelin sillä. Lopetetaan nimittäin positiivishenkiseen. Mä en tiedä. Te saatatte olla jopa vielä eri mieltä mun kanssa. Mut peilaten noihin muihin, mitä me on annettu, niin mä tästä lennosta lasken vielä 1. Hän kuitenkin seisoo podiumilla, niin tää tuntuu rankalta. Mä jotenkin tossa äsken mietin, tai aikaisemmin kun mä näitä tein, niin mietin, että se numero, minkä mä sinne kirjasin, on viimeinen, minkä mä voin antaa kuskille, joka ajaa podiumille. Mutta kun mä mietin näitä muita, en mä tiedä. Käydään pojat keskustelua. Mä elän nyt rankkaa elämääni. Norris 5. Ottakaa siitä koppia. Ota Turo ensin. Mun pitää juo vettä. No niin, nyt me päästään tähän, mitä mä oon oottanut koko jakson. Norris, minkä menit tekemään? Mä olin niin iloinen lauantaina aika-ajojen jälkeen. Mä olin, että siis onko mä joku profeetta? Mä olin ihan niinku Jose Mourinhona täällä pompi mun kämppää ympäri. Mä tiesin, että ei tuolla jätkällä riitä, että Ferrari on paljon parempi auto ja kuljettajat on paljon parempia kuin Norris. Mä olin niin innoissa ja sitten mä olin, että okei, no niin tässä on kisa vielä jäljellä. Se varmaan nousee sieltä vielä. Mutta siinä vaiheessa, kun kisa oli ajettu puolet, mä olin, että tää oikeasti voi ehkä osua. Että mä niin käytännössä tärisin, että nyt me nähdään vihdoinkin Leclerc palkintopallilla. Ja sitten kun se tuli siihen lähelle, niin sitten mä masennuin. Siis mulla meni kaikki elämä ilo siinä hetkessä. Mä tiesin, että no niin, se on 1,5 kierrosta ja se on Piastrin perässä siinä. Mutta sitten mä sain mun viimeiset pelastavat voimat oikein itselleni, kun se alkoi pelleilemään siinä. Siis vastatkaa mulle tähän. Oliko tossa Leclercin ja Russellin jahtaamisessa, oliko siinä maailmanmestarin alkeet? Koska mun mielestä ei ollut. Ihan järkyttävää suorittamista. Siis anteeksi nyt vaan. Nyt mä julistan itteni Norris-heitteriksi tämän jälkeen. Siis mä olin muutenkin jo todella kierroksilla siinä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun siitä ohituksesta ei tullut yhtään mitään, Leclerc puolustaa. Sitten tulee sitä lukkojarrutusta siihen ykkösmutkaan ja mennään leveäksi. Oscar Piastri on maailmanmestari. Muistakaa mun sanon. Siis mun on pakko olla samaa mieltä, että tää viikonloppu oli kaos. Mä en tiedä, mitä Landolla on nyt vikana. Siellä on pakko olla päässä todennäköisesti, koska urheiluhan on tosi paljon sitä, että mikä on sun mentalitila. Se, että mikä siihen vaikuttaa? Onko se, että Piastri vaikuttaakin yhtäkkiä ihan saatana hyvältä ja saatanasti paremmalta? Onko siihen jotain urheilun ulkopuolisia syitä? Mitä ikinä siihen liittyykään, niin Norriksella ei tosiaan ollut ne kohdallaan, ja se näkyy radalla. McLarenin siis pitäisi olla 1-2, ja se nähdään Piastrin suorittamisessa, se on nähty mun mielestä alkukaudessa muutenkin. Se, että sä oot noin kaukana aika-ajoissa ehdottomasti, varsinkin mulle, joka antaa sille aika-ajoille suuren painoarvon, varsinkin tällä kaudella, mutta muutenkin, niin ei missään nimessä käy päinsä. Ihan amatöörimäinen virhe siinä gridillä. Ei voi. Ei, jos sä taistelet maailmanmestaruudesta ja sulla on itse asiassa siihen kisaan muutenkin se tosi huono tilanne, ja sit sä vielä valutat itses vahingossa liian pitkäksi. Sä teet ihan rookien mistakein. No joo, okei, paikkas sen hyvin. Otti sen lähdön, mikä pitikin ottaa. Tavallaan sieltä oli tulossa se penalty, niin siihen vielä huono lähtö, niin terve. Mut sit ei pystynyt oikein saavuttamaan. Oli kaukana Piastrin vauhista. Tullaan just näihin, mitä sanoit. Leclercin jahtaaminen esimerkiksi moneenkin otteeseen, mutta varsinkin just siinä lopussa se ykkösmutkan lukko.
mokas sen myös monia kertoja. Se Leclercin ohittaminen kesti niin paljon kauemmin kuin mitä hänen tasoisella kuskilla ja varsinkaan McLarenin tasoisella autolla pitäisi kestää. Yksi kysymysmerkki, minkä mä haluan muuten niin positiivisena noottina tuoda, on se, että Norris joutui antamaan sijaan takaisin Hamiltonille, kun ohitti ulkokautta, ja mun mielestä Leclerc ajatti Norriksen about samalla tavalla sinne radan ulkopuolelle, mutta siitä ei tullut mitään seurausta. Niin siinä oli mun mielestä nyt vähän, että okei, siinä oli se yksi tilanne, mutta anyways, ei päässyt Leclercistä ohite, joka maksoi sit sen, ettei pystynyt enää haastamaan Russellia, mikä mun mielestä olisi kyllä minimivaatimus. 1, 2 olisi pitänyt olla hallussa. Kamala viikonloppu. Mä varmaan unohinkin vielä jotain, mitä kaikkea siinä tapahtui, mutta se oli vaan kyllä kehno suoritus. Mitä sä kuitenkin Turo arvosanaksi tarjoaisit? Joo, mä muistin tässä just itsekin, että mä en koskaan edes antanut sitä, kun mä olin niin tuohtuneena tässä mesoimassa, mutta mä oon kirjoittanut tänne 6, mutta sä et tiedäkään, kuinka hyvä mieli mulle tuli, kun sä tarjosit 5. Mä hyppään siihen ihan samaan tien, ei tarvitse kysyä toista kertaa, koska mä ajattelin, että sitä ei ole mahdollista laittaa niin alas, siihen nähden se kuitenkin on podiumilla. Mutta nyt jos joku muukin voi sanoa noin, niin kyllä sanon minäkin, että kyllä se on 5, että niinku ei, siis ainut positiivinen asia, että nyt mene ihan pelkäksi haukkumiseksi, oli se lähtö, se oli hyvä, että nousi siihen 3. sijalle. Mutta sillä oli se ihan älytön etu, että jos sä oot metri edempänä, niin se lähtö pitääkin olla noin hyvä. Meillä olisi Turon kanssa siis 5 taulussa. Topsoni, mihin suuntaan sä lähtisit tätä lukemaa kääntämään? Tehän sanoitte tuossa paljon kaikenlaista, paljon oli hienoja sanoja. No niin, sanoitte kaiken ja 5 minuutin edestä vielä enemmänkin kuin mitä mä olisin voinut sanoa. Mulla oli Turon tapaan 6, mutta tuun tyytyväisesti myös siihen 5. Se 5 tuntuu rankalta, mutta meidän pitäisi odottaa paremmin. Meillä on syytä odottaa parempaa. Hänen olisi pitänyt suorittaa paremmin. Ei siitä tavallaan oikeasti puutu enää muuta kuin se, että siellä olisi tapahtunut jotain kolaria. Siellä olisi, siis paikkas tietysti jotenkin joo, mutta nyt toi McLaren on mun mielestä niin hyvä, että me voidaan antaa jopa pieni rankka tähän kohti. Voidaan sitten myöhemmin olla vähän armollisempia, mutta kyllä mun mielestä 5 voisi olla ihan osuva. Varsinkin kun siirryttäessä Oscar Piastriin. Mä en näe, että me voidaan antaa mitään muuta kuin puhdas 10. No niin, eihän me voida. Siis mitä näitä nyt oli? Paalu, nopein kierros, maalissa 1, yli 15 sekuntia seuraavaa edellä Russellia, joka ajoi myös mun mielestä älyttömän hyvin, niin jos voisi 11 antaa, niin varmaan antaisi. Niinpä. Joo, kyllä mä suostuin paljastamaan ton jo siinä alkuvaiheessa, että kyllä mulla on tällä, tulee olemaan viimeisenä listalla Piastrille 10, koska kyllä eihän tossa niinku, siis täydellinen suoritus. Jos kehuttiin Verstappenia viime viikonloppuna, niin mä sanon, että on aika samanlainen suoritus Piastrilta nyt, ettei jopa vielä niin kuin pienesti puhtaampi, että toki onhan siinä Piastrilla paljon parempi auto alla, mutta niin kuin, onko tuossa yhtään mitään, mitä olisi voinut tehdä periaatteessa paremmin? Vähän se ehkä. Kissa oli samaa Siellä mieltä. oli semmoinen aika poliittinen Kissa innostui kannanotto. kans niin kovasti, että hänen piti tulla antamaan omaa mielipiteensä. Ei olisi puuttunut enää muuta kuin se, että siinä olisi ollut 8-1 maalattuna tuohon kissan turkkiin. Onko kissalla turkki? Mä en oikein elä ihmisiä. On, kyllä. Hyvä. Mutta Oscar Piastri kissalla oli 10-arvoinen turkki tänä viikonloppuna. Villi jälleen laidasta laitaan tuloslista, ja se näyttää siis tältä. Ystävät hyvät, tämmönen oli Bahrainin GP meidän mielestä. Siirrymme Tripleheaderin 3. ja viimeistä kisaviikonloppua kohti, eli Saudi-Arabian luvassa hetken kuluttua. Topsoni jälleen täyspäiväisesti mukana. Turo ainakin näillä näkymin istuskelee ja saa olla vihdoin rauhassa, eli mä sit houkuttele sen osaksi showta jälleen, koska nyt on ollut tulisia mielipiteitä.
Mitä tulisia ennustuksia, fiiliksiä sulla on mennessä Saudi-Arabiaan? Anna tulla meille kaikille varikon jengille jotain semmoista Bahrainin kokoavaa, Saudi-Arabiaa valmistavaa kommenttia. Niin sitten me voidaan Topsonin kanssa jatkaa ja fiilistellä. Ja sitten lopulta naureskella sulle, kuinka sä olit ihan väärässä. Joo. No niin, Saudi-Arabiaan mennessä toivotaan Oscar Piastrille oikein hyvää viikonloppua. Toivotaan, että mestaruusjohto tulee sieltä selkään. Ja tämän Bahrainin viikonlopun voi melkein kuvailla oikein tosi paljon nykyään esillä olevan suomalaisen jääkiekkovalmentaja Raimo Helmisen sanoin. Nitroilla mennään. Mennään siis sillä fiiliksellä. Bahrain kirja kiinni ja Saudi-Arabia auki. Ei muuta kuin palatkaa jälleen varikolle, kun Saudi-Arabia alkaa.